Olemme Rovaniemellä perustaneet taiteilijaryhmän Contemporary Santa Claus Artist Association. Lapissahan jokainen partureista urheiluseuroihin kantaa Santa Clausin nimeä. Lapissa joulu on suurta bisnestä, jossa suuri voitto on motiivi. Positiivista tässä on työllistävä vaikutus, mutta tahdomme itsemme alttiiksi panemalla kyseenalaistaa hyvinvoinnin perusteet. Kulutushysteria, lahjojen hankkiminen ja ylensyönti peilaavat johdonmukaisesti Coca-Cola-joulupukin sanomaa. Lampelan ja Karilan monivuotisen joulukalenterin luukun 24 takaa ei suinkaan löydy mitään seimiasetelmaa, vaan joulun todellinen marttyyri, sian pää. Takahuoneen seinän kokoisessa silhuettikuvassa löytyy monenlaista outoa ja tuttuakin tutumpaa äänimateriaalia, väärin soitettuja joululauluja ja perheväkivallan ääniä. Virtaviivaisessa kuusessa eivät turhat oksat ja neulaset häiritse koristelua. Teknologia on tuonut meille sähkövalon, mutta jostain täytyy luopuakin sen hyväksi, että jokaisella lapsella olisi mahdollisuus kalliiseen energiaan. Ja lappilaisten täytyi tulla Turkuun asti hankkimaan hiilihappojäätä avajaisiin. Halisista löytyi oikea palvelun tarjoaja. Halisiin liittyy myös keväinen jäiden lähtö, mutta tässä vaiheessa niitä ei ollut vielä edes kertynyt. Oli tietysti puhtaasti sattuma, että synteettisen jään hakumatkallaan pojat eksyivät juuri tuohon kuuluun kaupungin osaan. Ei, se on lapsen kokonaan tarkasti. Ei tiedä. Toimitsen täällä.
Kiva, että sinne on. Ja panna sinne vekeä, niin sitten on samaa reaktiota.